Morjesta. Ei semmoista tulin tässä vaan kertoon, että kauhea hiki päälle. Ei mulla sitten muuta. Ei kun, joo. Hiki tuli siitä, että kauheet saatana kuntoilut ja urheilut ollut tuossa heti aamusta. Heräsin 7 aamulla tänään, kun aamulla piti ja olikin. Helvetin hyvä tuuli. Ja lähdin sitten tonne Järvenjäälle 8:00 olin siellä jo painimassa vehkeitä kasaan ja sain ne setit kuntoon siinä ja leijan pumpattua ja narut kiinni ja kaikki ja näin. Niin ai kun repettää, tulee varmaan paskat housun kohta. Niin ei sitten yksin mitään tullut. Siis kyllä aina pitäisi olla kaverin mukana, kun lähtee hommaa tekemään. 2 tuntia mä painin sen leijan kanssa siinä ja oli niin paska, olisi pitänyt päästä keskemmälle järveen lähettää, mutta kun yksin ei pysty meneen keskemmälle, kun se pitää saada aluksi kiinni johonkin ja sitten sinne rannassa on toi pelastusvene katos, niin siihen saa sen kiinni kivasti ne leijan narut. Niin ihan väärän suuntainen tuuli siihen hommaan. Ei sitä saanut ilmaa vittu, ei millään siitä kohtaa. Sitten mä sain sen kerran ilmaa ja se putosi melkein mun päälle sieltä. Ihan vituiksi meni koko reissu, mutta kaikestahan pitää aina löytää jotain positiivista. Ja olkoon tässä nyt positiivinen asia se, että sai hyvät kuntoilut. 2 tuntia kun tuo noita käveli sinne mestoille, kantoi lumilaudat, kaikki vitun vehkeet mukana. Sen jälkeen juoksi ja paini niiden systeemien kanssa siinä jäällä ja sitten raahas kaikki takaisin tähän kotiin. Niin kyllä siinä hyvät urheilut sai. Aamujumpat. Nyt kelpaa vetää saatana hiilaripaskaa, perunamuusia ja karjalanpaistia, jossa on lihaa. Naamari. Lihakin on niin saatanan epäterveellistä. Oi vittu. Ei mulla muuta. Siinä oli tämän päivän tekemiset. Mä makaan sovalla yksin loppupäivän, kun ei mulla ole vittu kavereita. Stakaa vittu.